Nämä talletella suuret setelit, ne multa pitkät vain saa. Ilmajoen kunnanvaltuuston puheenjohtaja Kauko Koivisto. Täällä Ilmajoella asui aikoinaan mies, jonka nimi oli Antti Lauronen. Minkälainen mies tämä Antti Lauronen oli miehiään? Antti Lauronen oli maanviljelijän poika, joka koulunsa käytyään ryhtyi ensinnä kauppiaaksi ja sitten vähän myöhemmin osti kotitilansa, jota viljeli vanhuuden päiviinsä saakka. Muuten Antti Lauronen oli varsin erikoinen mies. Sitä todistaa tämä rahakokoelma, jonka keskellä me nyt tässä seisomme. Tämän arvoa me emme osaa arvostaa, mutta täällä käyneet ulkolaiset asiantuntijat ovat yllätyksekseen todenneet tämän arvon ja ovatpa eräät sanoneet, että tämä on yksityisen keräämä Euroopan arvokkain kokoelma. Tietenkin mielenkiintoista olisi tietää sitten, mikä raha täällä on kaikkein arvokkain. No ja tuo on normaali kysymys, joka tällaisessa tapauksessa esitetään. Sitä me emme tiedä ja sitä eivät tiedä paremmatkaan asiantuntijat. Mutta minä tapaan tällaisessa paikassa esittää leskenropo ja tässä on raha, antakaa keisarille, mikä keisarille kuuluu. Antti Lauronen lahjoitti keräämänsä kokoelman Ilmajoen museo- ja maamiesseuralle, jonka toiminnassa hän oli aktiivisesti mukana vuonna 1946. Äskeisissä kuvissa nähdyistä kirkkomuseon alakerran turvattomista oloista kokoelma siirtyi 1974 Ilmajoen säästöpankin uuteen konttoriin, jonne rakennettiin turvallinen pankkiholvi nimenomaan tämän kokoelman tarpeisiin, jossa holvissa kokoelma on edelleen nähtävissä. Lahjoituksen aikaan kokoelma sisälsi 5500 rahaa yli 100 maasta. Nykyisin holvissa on myös 2 muuta rahakokoelmaa, muisto- ja sotamitalikokoelma ja kultamitalipainija Arvo Haaviston mitalit ja ansioristit. Mielenkiintoinen yksityiskohta on Suomen kuuluisimman rikollisen ja murhamiehen Matti Haapojan pistooli. Rooman 77 keisarin täydellinen kolikkokokoelma ja Saksan inflaatioaikuiset suuret setelit ovat kokoelman arvokkaimpia osia suomalaisten rahaharvinaisuuksien lisäksi. Raha puhuu, money talks, sanotaan. Kokoelman kartoittamiseen liittyy useita huikaisevia tarinoita. Tule kuuntelemaan ja katselemaan. Kokoelma on auki vain tilauksesta, ja ajan vierailulle voit varata Ilmajoen museoiden yhteisten sivujen kautta. Tervetuloa. Äiti näin matkaan mun laittoi, laula laulujas vain.